Hyvää huomenta, tai itse asiassa päivää. Kahvia tässä juoputtele hieman ja... Onkohan se vielä päällä? Ei varmaan... Kyllä siitä vähän vielä saa. Mulla oli tossa kahvitauko. 2 viikkoa mä en juonut paljon yhtään kahvia. Jos kuppiakaan. Nyt tulee jääkaappikatsaus. Tämmönen uusi UPO Mobilive. Finlandin jääkaappi, eli Suomen. Ja tosiaan maitoa 2 tölkkiä. Kahvia, maitoa, mitä me nyt käytetään tossa. 4 litraa omenamehua. 8 tölkkiä dynamiittia. Sitten on suklaata, mitä toi. Tämä kuka sitä nyt olikaan, siis tää eiliset vieraat meille toi. Ja sitten on pakastelokero, mihin tulee tänään jäätelöt. Eli kesän ensimmäiset jäätelöt virallisesti. Niin. Joku sanoi, että mulla on hirveet polvipussit. Onko nää nyt kauheet? Mä en oo... Perkele, onks tää... Ei se oo päällä. Mä katsoin, kun... Noissa vahvereissakaan, kun ei välttämättä valoja, no nykyään palaa vaikka mitä ledejä, mutta noissa vanhoissa, kun ei valoja pala, niin ei voi tietää, että tämmönenkin nappulakin, kun tää on tälleen, niin onko se päällä vai eikö ole päällä, ja sit kun se unohtuu. Se on muuten Luxmanin hyvä stereo. Vahvistin. Siinähän oli tota, vaikka sun mitä radiota ja viritintä ja vaikka sun mitä vastaavaa. Mä en siis seuraa tota, mutta pitäähän se nyt olla Suomen kunniaksi. Tollanenkin olemassa. Tai no, päällä. En mä siis jääkiekkoa, en todellakaan seuraa. Aamukahvia tässä ja siis nythän vois luulla, että oikeesti on aamu, koska aurinko paistaa 6:30 aikaan, että nyt on kyllä oikeesti sunnuntai-ilta, että heräsin tossa 4:30 aikaa, että ei tässä nyt ihan kauheasti juhlita mitenkään, mutta eli vissiin suomalaiset tekee taas jotain, kerta hymy on huulilla. En tietää se jo siitä, en mä siis osaa yhtään jääkiekkoa tässä, mä en tiedä mitä nää jääkiekkopisteet on yhtään, onko se niinku 0-10 vai mitä, ja mua ei niinku kiinnostakaan kyllä yhtään, mutta siis enkä tiedä yhtään noita ukkoja kuka tuolla on pelaamassa, mä oon sen verran sivistymätön ihminen, että mut kyllä mä siis täytyy myöntää, että kyllähän tää nyt ihan semmoista niinku... No en mä viitti sanoa tässä, mutta siis silleen tota... Kyllähän toi nyt on aika semmoista... Sellaista tuota viihdettä, että... Kyllähän sitä ihmiset kattelee ja ei sitä voi kieltääkään, että... Hyvää Suomeahan pitää kannustaa totta kai, vaikka olisi... Minkälainen ei jääkiekko, vaan niin toi hylly pitäisi laittaa seinään, mä en oikein tiedä minne. Terveisiä nyt Karspalle. Muistaa varmaan viime vuonna, kun ostettiin toi silloin. Sekin maksoi varmaan 10 tollanen. Se on muuten muovia toi hylly. Se on oikeesti, se on muovia. Tää on muovia. Tää ei ole puuta, tää on muovia. Ja ilmeisesti aika likaisen näköinen. Jos sormella vetää, niin onko? Vai mistä toi tulee? En mä tiedä. Joo. Tämmöstä sunnuntain ihmettelyä suorastaan. Nyt soi kirkon kellot tuolla meillä. Tuossa on kirkko tuossa vieressäni. Niin, ortodoksinen kirkko. Niin. Kuulette varmaan, ei tule televisiosta. Oho. 2 kertaa kello 20.06. No tänäänhän on se ihme, mikä päivä se on. En mä muista mikä sen päivän nimi on, mutta siis tänään on joku juhlapäivä, että... Ja. Niin. Pitäis lähteä jotain safkaa hakemaan nyt tässä, kun... Näinköhän tässä vielä uskoon ja kristinuskoon ja... Kaikkiin hömpötyksiin pääsee mukaan, kun näitä kelloja kuuntelee aina sunnuntaa. Mutta mä en itse asiassa tiedä milloin ne soi yleensä. Nyt ainakin soi, että ensimmäistä kertaa kuulen, kun se soi.
Ihan hyvää kahvia. Nyt on semmoinen kahvi. Nyt tekee taas mieli kahvi. Mä en tiedä mistä se johtuu, mutta kyllähän se nyt on. Oho. Niin, tuolla seinän välissä on joku ötökkä. Mikä siellä voi olla? Kertokaa mulle. Siellä kuuluu semmoista pientä möyrintää silloin tänne. Se, jos seinät on kumminkin vaihdettu, niin mistä se on sinne päässyt? Mikä se on? Ei se mitenkään liiku, kun ihan siis muutamia senttejä kuuluu hänen rapina. Tuossa kohtaa, että kertokaahan mulle mikä. Mut nyt on aamukahvit tai iltakahvit juotu ja sunnuntai lähtenyt käyntiin. Mä kävin suikissa tossa ja vähän roudain tavaraa tosta ja silleesti, että pitäisiköhän sitä tänään joku leffa kattella. No hyvä, kun jääkaappi toimii ja vielä kun mikron saa tohon yhden uunin paikalle, niin elämä hymyilee. Tänään vois vaikka irrottaa ton kyllä tosta paikaltaan. Ja tohon tulee tuon tiskipöydän kohdalle tulee pöytä tänne asti. Siis pitkä pöytälevy. Että sellaista. Kuunnelkaahan. Kellot soivat. Tähän on hyvä lopettaa. Siunausta kaikille.